Hei, olen Aku Heronen, Myrskylän yrittäjien puheenjohtaja. Koronavuosi 2020 hän oli meille kaikille erittäin haasteellinen ja olimme monet yritykset kovassa kurimuksessa ja yhdistykset joutuivat koville, niin meillä Myrskylässäkin. Tästä haasteesta ja rankasta ajasta huolimatta viime vuosi oli meille toisaalta myös erittäin menestyksekäs. Nimittäin Myrskylän kunta voitti Suomen yrittäjien kuntabarometrissa hankintapolitiikan osuuden ylivoimaisesti. Ja kuntabarometrihan teetettiin kyselyllä yrittäjien keskuudessa. Toinen menestys meille tuli Uudenmaan yrittäjien taholta, kun meidät valittiin vuoden parhaaksi yrittäjäyhdistykseksi pienten sarjassa, alle 100 jäsenen yhdistysten sarjassa. Mutta lähdetään purkamaan tätä hommaa ensin siitä kuntabarometrista, miten tätä kommentoivat eri tahot. Aloitetaan kunnanjohtajasta ja sitten tapaamme kolme ministeriäkin. No näin Myrskylän kunnanjohtajana ei voi muuta kuin hymyillä ja myhäillä. Tämä on loistava arvostuksen osoitus yrittäjiltä. Tämä palaute, joka kyselyn kautta on nyt kunnan hankintapolitiikasta saatu. Yhteisen strategian lisäksi tarvitsemme myös hankintojen edelläkävijöitä. Osaavia kuntia ja yrityksiä, jotka kehittävät omia toimintatapoja, kokeilevat rohkeasti uutta ja pyrkivät vuorovaikutukseen muiden toimijoiden kanssa. Oli todella inspiroivaa kuulla, että Myrskylä sai Suomen yrittäjien kuntabarometrissa huippupisteet. Nämä pisteet kertovat siitä, että Myrskylässä on syvällistä elinkeino- ja hankintapolitiikkaan näkemystä sekä toimiva keskusteluyhteys kunnan ja yrittäjien välillä. Tästä syystä minulla on ilo onnitella Myrskylän kuntaa ja toivottaa menestyksekästä jatkoa hankintojen edelläkävijänä. Onnittelut Myrskylälle! Onnittelut Myrskylän kunnalle siitä, että olette Suomen yrittäjien kilpailussa pärjänneet hyvin tai voittaneet elinkeinopolitiikallanne. Ja tämä on tavattoman tärkeä viesti varmaan Uudellamaalla sille, että Uudellamaalla on kunta, jossa hoidetaan hyvässä yhteistyössä yrittäjien kanssa elinkeinopolitiikkaa. Kunnan ja yritysten välillä tietysti tärkeä niin kuin yhteistyöala on hankintapolitiikka. Meillähän julkisia hankintoja valtio- ja kuntien toimesta tehdään pitkälti yli 30 miljardia euroa vuodessa. Se on yli 15% meidän koko kansantuotteesta. Ja se, kuinka hyvin näitä hankintoja tehdään, niin että yritykset laajasti osallistuisivat näihin kilpailuihin, niin että niissä saataisiin tuottavuutta, laatua parannettua ja samalla kustannuksia alentumaan. Silloin myös niin kuin valtion kannalta tulevaisuuden taloudessa hyvin suuri merkitys. Me ollaan laatimassa valtiovarainministeriössä Suomelle kestävyystiekarttaa, jonka tavoitteena on vuoteen 30 mennessä tasapainottaa julkista taloutta kunnat mukaan lukien 5 miljardilla eurolla. Ja yksi keskeinen osa tätä on hankintapolitiikka. Tiedetään siitä, että jos kunnat saa mukaan kilpailuun kahden yrityksen sijasta kolmannen yrityksen, niin se yleensä vaikuttaa noin 5% jo kustannuksiin. Ja mitä paremmin taas yritykset osallistuvat kilpailuihin, mitä paremmin tämä hankintapolitiikka on joustavaa, jouhevaa, niin sitä varmempi niin kuin varmuus myös kunnille tulee siitä, että voidaan myös aikaa myöten siirtää kunnan tehtäviä yksityisten yritysten kautta tehtäväksi. Eli mä luulen, että tässä on semmoinen win-win periaate, molemmat voittavat, mitä paremmin tämä tehdään. Ja hyvä kuulla se, että meillä on hyviä käytännön esimerkkejä siitä, että kunnan ja paikallisten yritysten välinen vuoropuhelu toimii sillä tavalla, että molemmat kokevat olevansa tyytyväisiä.
huoltovarmuus on tärkeä osa Suomen turvallisuutta. Se nähtiin esimerkiksi keväällä 2020, kun meiltä oli suojavarusteet ja maskit vähissä. Kansainvälisen kriisin sattuessa on vaikea saada kaikkea, mitä ehkä tarvittaisiin. Ja mitä paremmin olemme itse varautuneet, niin sen paremmin pärjätään myös tulevien kriisien suhteen. Meillä Suomessa on kokonaisturvallisuuden malli, jossa elinkeinoelämä ja julkinen valta, valtio, kunnat toimivat yhteistyössä kriisitilanteissa. Sen pitää toimia myös paikallisella tasolla, ja Myrskylä on toiminut hyvällä tavalla myös tässä suhteessa, ja uskon, että tosi paikan tullen Myrskylässä saadaan hommat pelaamaan myös Suomen turvallisuuden kannalta hyvällä tavalla. Myrskylä on hyvä ja elinvoimainen kunta. Arvostan myös Myrskylän yrittäjiä ja toivotan teille hyvää jatkoa tulevaisuuteen. Pidetään Myrskylästä, Uudestamaasta ja Isänmaasta huolta. Meidän toinen menestyksemme, tämä Uudenmaan yrittäjien valinta vuoden parhaaksi yrittäjäyhdistykseksi Uudellamaalla, tuli paitsi tuon kuntabarometrissa pärjäämisen vuoksi tai sen voiton vuoksi. Toisena perusteluina siinä mainittiin meidän harrastamamme monikanavainen matalan kynnyksen viestintä. Viestintää tehostimme ottamalla entistä enemmän ja paremmin sosiaalisen median käyttöön. Facebookissa meillä oli jo oma sivu, mutta avasimme tilit myös Twitteriin, Instagramiin ja YouTubeen ja aloimme tuottaa sinne näille kaikille sisältöä. Instagramissa ja Twitterissä aloimme käyttämään sellaisia hashtageja, jotka ovat yleisessä käytössä. Ja näin pikkuhiljaa meidät huomattiin ja me heräsimme tavallaan henkiin ihan valtakunnallisesti, vaikka meillä ei paljon seuraajia ollut, mutta meidät havaittiin näiden oikein valittujen hashtagien takia. Sitten me perustimme yhteistyössä Uudenmaan yrittäjien kanssa omat kotisivut yrittäjät.fi-sivuston alle. Suunnittelimme ulkoasun itse ja sitten toteutukseen auttoi Uudenmaan yrittäjien toimisto. Siellä Sanna Sassi oli silloin juuri aloittanut ja tämä oli iso apu meille. Olemme siitä hyvin iloisia ja kiitollisia. Koronaviestintään kiinnitimme erityistä huomiota, koska halusimme auttaa koronan kurimuksessa taistelivia yrityksiämme selviytymään, että konkurssit pystyttäisiin välttämään. Ja näin kaivoimme kaiken mahdollisen tiedon tuoreeltaan TEMin sivuilta ja Suomen yrittäjien sivuilta ja jaoimme sen sähköpostilla kaikille myrskyläläisille yrittäjille. Ja tässä emme katsoneet edes, että onko yrittäjä meidän jäsen vai ei, vaan ajattelimme, että jos joku yritys pelastuu tämän ansiosta, niin siitä voi kenties joskus tulla meidän jäsenemme. Ja tämän pidimme hyvin tärkeänä ja jaamme erityisesti tiedon kaikista tukimenettelyistä ja hakumenettelyistä ja miten näitä tukia haetaan ja näistä perusteista ja heti kun ne ilmestyivät näille toimijoiden sivuille, niin jaamme ne yrittäjille. Kotisivuille aloimme tuottaa uutisia yrityksistämme ja sitten tärkeimpänä kenties niin aloimme tehdä sinne yritysesittelyjä meidän myrskyläläisistä yrityksistä. Niiden pohjateksti löytyi yritysten kotisivulta, mutta sitten ne ajantasalle laitettiin vielä sähköpostilla ja puhelinneuvotteluilla yrityksen omistajan tai yrityksen johdon kanssa ja hiottiin lopulliseen muotoon. Ja sitten se julkaistiin näillä meidän kotisivuillamme ja siellä julkaisun jälkeen jaettiin sosiaalisen median kanavilla, Facebook-sivullamme ja Twitterissä. Olemme pieniä, mutta kyllä me uskomme tulevaisuuteen ja haluamme työskennellä sen puolesta. Emme me usko, että meille annetaan tulevaisuus, vaan meidän on itse tehtävä se. Ja
avaimena tähän kaikkeen viimevuotiseen menestykseen uskomme olleen hyvät, avoimet, luottamukselliset ja tiiviit suhteet kuntaan ja toisaalta sitten tämä moderni, nykyaikainen, monikanavainen, tehokas viestintä, joka on tavoittanut kaikki meidän jäsenyrityksemme. Toivotan kaikille oikein hyvää kevättä.